Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden kuukausikatsausvideon pariin. Ja kuten jo tuosta pikkukuvasta varmaan huomasitkin, niin tällä kertaa kuukausikatsauksen lisäksi palataan vähäksi aikaa tolle videolle. Käsitellään hiukan sitä lisää. Mutta mennään ihan ensiksi niihin kuukausikatsauksen aiheisiin ja käydään ne tällä kertaa läpi ilman niitä pikkukuvia tuossa rinnalla, vaan mä vaan hiukan kerron teille, miten toi kesäkuu nyt sitten meni. Ja taas perinteisesti kakkulat silmille, että nähdään. Mut joo, te olitte jälleen kerran mun kannalta katsottuna ilahduttavan aktiivisia. Tykkäyksiä tuli kesäkuun aikana 407, jakoja 40 ja kommentteja 59. Kiitos näistä kaikista kommenteista ja jaoista ja kommentoikaa ihmeessä lisää. Kommenttien saaminen on todella mielenkiintoista ja siellä tulee paljon myös semmoista itselle täysin uutta ja opittavaahan mulla kyllä piisaa. Siitä ei ole homma kiinni. Ja sitten noihin katselumääriin, mitä te katoitte. Eli 11 897 kertaa. Pudotustahan nyt on ollut joka kuukausi siitä huippukuun maaliskuusta, mikä on aivan ymmärrettävää, koska siellähän oli se todellinen piikki. Mutta sitten, että mitkä videot teitä nyt sitten kiinnosti ja minkä verran. Ja nyt mä onnistuin kuvan vahingossa sulkea. Eli mä julkaisin Tesla Model S huonot puolet jatkon sille hyvät puolet videolle. Se oli kesäkuun katsotuin noin 3,3 tuhannella katselukerralla. Ja sitten toi video, mihin lupasin, että palataankin tällä kuukausikatsausvideolla, tuo vaarallinen ammattilainen, se keräsi 1300 katselukertaa. Ja mainitaan nyt tässä vaiheessa myös se, että toi kyseinen video, mä oon laittanut sen niin, että se ei ole kaupallinen ihan alusta asti, koska mun mielestä tommosen todella tärkeän asian huomioimisella ja infoamisella ei ole niin kuin mulla haluja tienata edes sitä 1 euroa, mikä sillä suurin piirtein olisi ehkä tullut, vaan mä merkkasin siihen, että se ei ole kaupallistettu. Ja sitten kolmossijalla on taas autoaiheinen, että pikkuakku Teslalla Lappeenrannasta Rukalle. Oli muuten hyvä reissu. Sieltä on jo video tullut ja lisää tulee tässä kesän kautta alkusyksyn mittaan. Tarkoitus on toki kuvailla nyt täällä paikallisesti taas, kun kerran täällä on, mutta mulla on nyt tuolta kauempaa vieraita tässä 3 viikon ajan, niin totta kai kun tytärpuolta ja hänen lapsia nyt tuossa pääsee kaitsemaan ja heitä seuraamaan, niin tietysti pyrin nyt sitten olemaan heidän kanssa tämän 3 viikon aikana mahdollisimman paljon ja vähemmän sitten kuvaileen. Nyt ovat leikkipaikassa, niin nyt mulla on aikaa kuvata tää video. Mut joo, ja sitten tää piikkivideo, mikä on se hitti ollut tällä kanavalla, eli mielenkiintoinen keissi 1, niin se on edelleen kerännyt katselukertoja niin, että se on siellä 5 vajalla 600 katselukerralla. Ja tunteina sama video, mikä oli katselukerralta 1, eli toi Teslan huonot puolet, on 1 myös katseluajassa 343 tuntia. Ei käydä nyt sitten tässä noin katseluajallisesti muuten erikseen videoita läpi, mutta yhteiskatseluaika oli 1042,6 tuntia, mikä edelleen hyvä lukema pienestä laskusta huolimatta. Sitten jos mä johonkin voin olla pikkusen pettynyt, niin se on tilaajamäärän kehitys. Et kesäkuun aikana tuli tilaajamäärään kasvua 20 tilaajaa.
olleen sitten kesäkuun lopussa 2244 köhän se olisi. Ja nyt on heinäkuun alussa on tullut muutamia lisää, että pikkusen on noussut. Ja tähän liittyen niin edelleen näkee tuolta tilastoista, että suurin osa katseluista on sellaisten ihmisien tekemiä, jotka ei ole kanavan tilaajia. Eli nyt mars painamaan sitä kanavan tilausnappia. Se hyödyttää tämän kanavan näkyvyyttä ja sitä kautta inspiroi mua lisää ja tekee totta kai tästä entistä mielekkäämpää, vaikka mä nyt tekisin tätä varmaan ilman yhtäänkään tilaajaa. Mutta se siitä asiasta sitten tämä kaikkia kiinnostava tulopuoli, niin kesäkuun arvioitu tulo on 43,36 €. Ai. Eli heinäkuussa YouTube ei tilitä mulle mitään, koska 70 € on se raja, minkä verran pitää olla kertymää, että he tulouttaa. Mutta se onneksi ei ole sillä, että se nollautus kuun vaihteessa, eli on pieni mahdollisuus, että sitten elokuun puolella kesä-heinäkuulta on kertynyt yhteensä se yli 70 € ja elokuussa sitten YouTube, eli Google niitä mulle tilittelee. Mutta sitten täällä on yksi mielenkiintoinen fakta, missäs kohtaa se nyt täällä luki. Tuolla. Eli tämä maantieteellinen katselu, että miten maantieteellisesti katselukerrat sijoittuu, niin varmaan noista tekstityshommista johtuen, kun mä olen laittanut sinne sen hindikielen yhdeksi tekstityskieleksi, niin Intia on Suomen jälkeen maantieteellisistä alueista se toiseksi eniten katsettu ja sitten tulee Ruotsi. Eli toki siellä Intiassa sitä väkeä piisaa, eli nyt kun ne videoiden tai suurimman osan videoista kuvaukset, nimet ja mun höpinät on käännetty, tekstitetty myös hindin kielelle, niin se on tollanen kakkoseksi noussut. Ei toki prosenttiosuus iso, että Suomi maantieteellisesti on 90,2% ja sitten kaikki muu maailma on se 8,8%, mutta niistä sitten se Intia toiseksi suurimpana. Ja sitten sanotaan nyt vielä noista muut kuin tilaajat suhteessa tilaajat, eli lähes 80% teistä katsojista on edelleen sellaisia, jotka ei ole tätä kanavaa tilannut. Mutta ennen kuin mennään tuohon vaarallinen ammattilainen videon lisäpuintiin, niin kiitetään teitä kaikkia. Olitte sitten tilaajia tai ette siitä, että olette katsonut videoita ja toivottavasti katsotte jatkossakin. Tykkäätte, kommentoitte, jaatte ja myös tilaatte. Mutta sitten siihen vaarallinen ammattilainen videon puintiin. Eli mä olin kuvaamassa tuossa viime viikonloppuna. Varmasti joku teistäkin on sen nähnyt tai pienen pätkän siitä. Niin tuommoista Suur-Saimaan ympäriajon lähtöä tuolla, kun lähti klassikkoja museoautoja kiertämään Saimaan ympäri. Siellä tuli mulle 3 ihmistä keskustelemaan. Ensinnäkin, että hei, ootko se? Saako keskustella? Mä sanoin, että totta kai saa. He tuli siis eri aikaan, ei kerrallaan. Yksi tuli ihan vaan keskusteli ja kiitteli, että teet videoita ja kiitti myös siitä, että olen siellä kuvaamassa. Mutta 2 kysyi, että voidaanko keskustella tästä vaarallinen ammattilainen videosta. Niin molempien kysymys oli se, että ajoiko ne polkupyöräilijät tytöt siinä suojatiellä päin punaisia. Kun vaikka mä siinä videolla sanoin, että tilanne oli vähän ennen sen valokuvan ottamista, heillä oli jossakin syystä käsitys, että tämä tilanne oli siinä risteyksessä, mikä näkyy kuvassa, kun siellä näkyy liikennevalo. No,
enhän mä voi ennakkoa esimerkiksi ottaa kuvaa. Ja tosiaan siinä samalla tienpätkällä on ehkä 300 metriä, en osaa nyt sanoa metrejä, on suojatie, mikä menee siitä tien poikki suoralla tieosuudella, ja siinä ei ole liikennevaloja. Ja mulla on tässä hieno piirustus. Oikeesti tää on hieno. No niin. Elikkä paikka on tän näköinen. Siinä menee 2 kaistaa kumpaankin suuntaan. Tämä nuoli on minun autoni silloin, kun mä näen, että tytöt tulee ajamalla suojatien yli. Tytöt tuli tältä suunnalta ja oli suurin piirtein tässä sormeni osoittamassa kohdassa silloin, kun mä näen, että he on ajamassa suojatien yli. Ja huom, kenelläkään ei ole liikennevaloja. No mä hidastan vauhtia ja pysähdyn tohon. Kun on ollut pysähdyksissä, muutaman sekunnin tytöt ajaa mun naama edestä. Ja kun ensimmäinen tyttö on niin, että hänen eturengas on suurin piirtein tossa, ja mun tää auto on siis siirtynyt sinä aikana tuohon. Täältä tulee yhtään hidastamatta suoraan yli se kyseinen linja-auto. Niin onhan se nyt hirveetön rike ja järjetön riski. Et sen ekan tytön eturengas oli maks 20-30 sentin päästä linja-auto kyljestä, kun se pamautti tosta ohi. Et mitä siinä olisi käynyt, jos tyttö olisi kerinyt puoli metriä metrin pidemmälle? Mä en varmaan tekisi tätä videoa, enkä olisi tehnyt sitä alkuperäistä videoa tosta aiheesta, koska mä en tekisi videoa tilanteesta, missä lapsi on joko menehtynyt tai loukkaantunut vakavasti. Mutta siis tällainen se tilanne oli. Kommenteissakin tuli monta kysymyksiä, että minähän rikoin lakia, kun päästin punaisia päin ajavat tytöt eteen. Millainen voi ajaa päin punaisia, jos ei ole liikennevaloja? Kuunnelkaa katselun lisäksi videoita. Tämä siis niille pienelle osalle katsojista, jotka eivät ole käsittäneet, että tämä tilanne ei ollut siinä kohtaa, mikä siellä kuvassa näkyy, vaan jonkin verran ennen sitä. Mulla meni toki hetki aikaa, että mä otin puhelimen siitä auton keskikonsolista ja pikanappaimesta kamera päälle ja naps kuva. En mä saanut otettua sitä sillä hetkellä, kun se linja-auto pamauttaa musta ohi. Enkä olisi edes pystynyt, mä olin sen verran paniikissa, kun katoin, että nyt jää tytöt alle. Jes, tää tästä. Kiitos, jos jaksoit katsoa videon ja nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens!